No niin, vedetään hieman nyrkkeilyvuotta 2014 kokoon. Täällä tosiaan juhlistetaan sitten vuoden parhaita tapahtumia. Mikä se on se paras hetki omalta vuodelta 2014? No varmaan tässä nyt, kun oli oma MM-ilta tässä, niin varmaan se on ihan ylivoimaisesti paras hetki 2014, ellei niin kuin ihan jo koko uran aikana. Miten sä vetäisit koko vuoden yhteen tavallaan? Miten tyytyväinen sä oot omiin suorituksiinsa näin? No ihan ok nyt sanotaan, että silloin niin kuin viime vuonna olisi voinut olla vielä yksi matsi. Mä ottelin vaan 2 ottelua viime vuonna, että olisi voinut ottaa niin kuin just maaliskuussa ja toukokuussa tai sitten vielä niin kuin ton MM-matsin jälkeen vielä joulukuun alussa, että se olisi tehnyt hyvää, mutta ihan ok. Jäikö miten paljon hampaankoloa tuosta MM-matsista? No jäihän se, että voitto niin se olisi ollut nyt niin erilainen että kyllä se on niin kuin jäänyt harmittaa, mutta sille ei vaan voi mitään. No ei muuta kuuelle yrittämään. Minkälainen kalenteri näyttää 2015 vuosi? No kalenteri taas näyttää vähän samaa kuin viime vuonna, että viime vuonnakin matsit niinku siirtyi eteenpäin ja sitten pääsin toukokuussa ottelemaan ja nyt toivottavasti pääsen huhtikuussa ottelemaan, että sillain, että ei ole vielä mikään ihan 100 varmaa. Se on vähän aika paljon odottelua toi nyrkkeilijähomma näkyy. On kyllä, mutta sitten kun niin saa tietoa, että milloin ottaa ja tälleen, niin sitten on taas niin ihan erilainen tilanne, että pääsee keskittyä niin ihan pelkästään siihen. Onko se vaikea tavallaan, kun yleensä aina huippu-urheilijat, niillä on niitä tiettyjä piikkejä, että ne on parhaassa kunnossa. Onko se vaikea tavallaan pitää itseään koko ajan parhaassa maassa iskussa? No on, kun mä oon niin sellainen, että mä tykkään niin harjoitella koko ajan silleen niin hyvin ja sitten mä saan lisää semmoista motivaatiota ja tälleen, kun mä tiedän milloin se matsi on, niin siihen on paljon siistimpää sitten niin valmistautuu. Mitä aikaisemmin siitä tietää, niin sitä paremmin. Olet koko ajan mennyt eteenpäin nyrkkeilijänä. Missä vaiheessa ja missä iässä alkaa olla sitten se täydellinen tatli? Varmaan siinä 30-vuotiaana, että vielä 2-3 vuotta, niin silloin pitäisi olla täydellinen tatli. No sitä odotellessa. Kerros vähän, minkälaisia näkymiä tässä on, milloin päästään ehkä mahdollisesti sitten seuraavaan oikein isoa ottelua ottelemaan? No kyllä varmaan tänä vuonna jo niin kuin pääsee muistaa, että katsotaan nyt sitä sitten, että milloin. Mutta tuossa nyrkkeilyssä on vaan aina niin paljon kysymysmerkkejä, että ei ikinä niin kuin tiedä mitä tapahtuu. Mites reissaan paljon tuossa jalkapallomaajoukkueen matkassa ja Per-Parim Hetemäki tuossa on maininnut, että kovastikin seurailee sinun tekemisiä nyrkkeilypuolella. Mites seurailet sä paljon jalkapallopuoleen poikien tekemisiä? Kyllä mä siis seuraan niitä matseja ja tälleen, ja oon jätkien kanssa niinku ihan yhteyksissäkin ja tälleen. Ja muutenkin niinku mä tykkään jalkapallosta ja mulla on just aika paljon frendejä just jalkapallossa, että totta kai mä seuraan.